Helsingin satama on yksi Euroopan vilkkaimmista matkustajasatamista ja Suomen johtava ulkomaankaupan yleissatama. Luomme sujuvat puitteet merimatkailulle muun muassa Tallinnaan ja Tukholmaan. Vahvuuksiamme ovat tiheä linjaliikenne, tehokas infrastruktuuri, hyvät tie- ja rautatieyhteydet sekä erinomaiset yhteistyökumppanien kanssa tuotetut palvelut. Palvelemme pääkaupunkiseudun ja koko maan elinkeinoelämää ja hyvinvointia. Toiminnallamme on huomattavat positiiviset vaikutukset talouteen ja työllisyyteen. Olen Tero Valu, työskentelen liikennepäällikkönä Vuosaaren satamassa. Vastaan operatiivisesta toiminnasta satamassa pitkälti, eli liikennejärjestelyt, toimijoiden asioiden kehittäminen, turvallisuusasiat, työturvallisuus, viranomaisyhteistyö, hyvin monipuolisesti kaikenlaista. Todella kiinnostavia hankkeita, joissa saa olla mukana. Eli satama kehittyy koko ajan ja sitä rakennetaan tarpeiden mukaan. Ollaan kuitenkin tällaisessa solmukohdassa, missä siinä näkee tosi tavaran liikkeen, viennin ja tuonnin ja miten kansakunnalla menee. Ja siinä tuntee, että ei palvella pelkästään Helsinkiä tai pääkaupunkiseutua, vaan ihan koko maata. Mun nimi on Staffan Teromaa ja toimin satamamestarina täällä Helsingin satamalla. On mielenkiintoisia projekteja, pääsee osallistumaan projekteihin, vetämään niitä, kehittämään toimintaa. Täällä on huippukollegat, mukava työympäristö. Kaikkein parasta tai ehkä tässä työssä on se, että koskaan ei tiedä, mitä seuraavan päivänä tapahtuu. Jokainen päivä on erilainen. On ehkä se kaikkein mielenkiintoisin asia tässä. Mä oon Sanna Supponen ja mä työskentelen Helsingin satamassa satamainsinöörinä. Tehtäviini kuuluu laiturirakenteiden ja muun satamainfran suunnitteluttaminen ja rakennuttaminen. Eli käytännössä mä toimin näissä vesirakennushankkeissa projektinjohtajana. On makeeta, avartavaa ja opettavaista olla töissä eri alojen asiantuntijoiden kanssa. Mulla on kollegoina eri alojen insinöörejä, merikapteeneja, rakentajia. Me ollaan pieni organisaatio, eli näitä töitä tehdään yhdessä. Toki myös ulkopuolisten erityisasiantuntijoiden ja osaajien kanssa. Tämä on yhteiskunnallisesti merkittävää ja hyvin konkreettista työtä. Parhaat hetket normaalissa työpäivässä on meilläkin kahvi- ja lounastauot, joissa kollegojen kanssa oivalletaan joskus hyödyllisiä juttuja, joskus ei.